Terve. Miika Mattila taas kerran ehdotti kommenteissa, ja mä en muista, että kukaan muu olisi ehdottanut, niin paistettuja kalapuikkoja lihapiirakan väliin. Kuulostaa ihan kohtuullisen hyvältä. Ja nimenomaan, että ei tee missään mikrossa näitä, että paistaa niin kuin voissa pannulla. Sitten mä hain kaupasta niin mahdollisimman isoja lihapiirakoita, mutta ei tuosta lähimarketista kauhean isoja löytynyt. Mutta oli Turun Eineksen lihapullia. Tamperelainen, mä en turkulaista syö. No, kyllä mä en kuitenkin syö. Täytyy kertoa yksi salaisuus muuten. Mun isä oli Turusta. Älkää kuunnelko tamperelaiset, se voi olla, että mä narrasin. No joo, ei nyt mennä taas asiattomuuksiin, mutta. Kokeillaan, miltä se maistuu, kun laitetaan lihiksen väliin. Nää on sitten, mä ajattelin ensin, että mä höyrytän nää, mutta mä en löytänyt sitä ritilää, mikä menee kattilaan sillä, että se olisi höyrytetty, olisi voinut tulla hyvä, mutta täytyy sitten vaan tyytyä mikroon. Nää on 100 grammaa luki tuossa paketin päällä, ja kunhan tuossa joku leikkausjälki on, että saa halki se. Täällä on muuten aika paljon loppujen lopuksi tätä tavaraa sisällä. Sillä lailla, että kai mä näitä nyt ainakin pari tee. Näin päin ei saa sitten ikänä leikata. Mitä mä nyt leikkaan, siinä näkkiä meinaan käsi hajalla. Noin. Tuosta näkyy vielä paremmin. Täällä on kyllä ihan lihamössöä sisällä kunnolla. Mutta en mä näitä kaikkia kai syö. Montakohan kalapuikkoa tänne väliin menisi? 3 ainakin. No, mä alan paistelemaan kalapuikkoja, niin palataan sitten kun ja laitan nää mikroon. No niin, laitetaanpa siitä sitten voita. Vähän tollain runsaammin, koska ne on kuorrutettuja noin kalapuikot. Oho, roisku vähän kuumaa rasvaa kädelle, kai ne kaikki sinne mahtuu. En tiedä sitten, olisiko näin hyvä laittaa kansi päälle. Ei kun paistetaan tommosena. Olisikohan siinä saanut olla vähän enemmän voita. Maistetaanpa nyt yksi sieltä, että onko roikkuu kuuma rasva käsillä. Että onko nää jo kyksiä. Joo, ne oli kypsiä. Laitetaanpas tästä sitten kalapuikkoja väliin. Kyllä niitä 3 sinne menee. No niin, sitten vähän kasaan näitä vielä. Tämä näyttää ainakin hyvältä. Noin. Mä en laita vielä mitään mausteita siihen. Itse asiassa mulla on kukkosoosia, mutta se vie kyllä maun ja sitten niitä jotain väkeviä, mutta mulla on sitruunaista Kaisun grillimaustetta vielä vähän jäljellä, mikä on niin kuin kalaa, niin mä laitan sitä. Mä en ole Kaisun grillimausteesta tehnyt videokin, että mä laitan tuonne kuvaukseen linkin. Itse asiassa nämä Turun Eineksen lihapiirakat on hyviä. Kyllä mä sitten oikein valkkasin, kun mä katselin näitä eri vaihtoehtoja, minusta nämä näytti niin kuin nämä on kyllä siis ihan lihapiirakkana hyviä. Tämä kala on sellainen jännä juttu täällä välissä. Tämä oikeasti sopii.
ettei liikavahtila siinä niinku väärässä ollut. Kommentoikaa, jos olette itse maistanut kalapuikkojen kanssa. Siis nämä kalapuikot on ihan kohtuullisen hyviä, noin mitä mä ostin, että mä tein muuten kalapuikoistakin haasteen, mä pistän kuvaukseen tuonne linkin, niin sainko mä nyt niitä 50 tai jotain. Ja ne oli kans kyllä, mä en muista oliko ne näitä samoja, mutta siis kuitenkin ne oli ihan hyviä. Ne on ihan tämmöisenä äsken maukkaita, ilman mitään mausteita. Mulla kyllä tulee vähän itse tehtyä sinappia vielä jäljellä joulusta. Mä siitäkin tein video. Mä voin siitäkin laittaa linkin tälle kuvaukseen, että kuinka nopeasti saa tehtyä ihan semmoista tulista sinappia. Mä tätä jouluksi tein ja tätä on vieläkin vähän jäljellä. Että kyllä tämä niinku liitto saa ja mä en tätä paljon tehnyt. No eipä täällä kauheasti ole, mutta täällä on sen verran väkevää, että paljon tarvitsee ollakaan, mutta maistetaan nyt tuon sinapin kanssa. Tätä ei paljon tarvitse tosiaan laittaa, kun tämä tuntuu. Mä en tiedä sitten oikein, ei kyllä kalankaan välttämättä sinappi sovi, koska mutta lihapiirakan välissä vielä menee. Mutta maistetaan, ei sitä koskaan tiedä. En mä tiedä sitten. Se on vähän makuasia, mutta minusta toi sinappi ei oikein ton kalan kanssa sovi. Tai niinku kalapuikkoja. Mä en laittanut kauheasti sitä, mutta toi on sen verran väkevää, että mutta laittais Kaisun grillimaustetta, niin sitruunaista, mikä on lähinnä niin kuin kalaan. Täällä vielä tätä vähän on, kun tää on semmoista kyllä herkkua sillä lailla, että tää ei oo mitenkään niin kuin semmoista teollisen makusta, vaikka tätä nyt ei varmaan ihan käsin tehdä kai. Mä en tiedä mikä systeemi siinä on, mutta katsokaa Facebookista Kaisun grillimausten, niin sieltä löytyy ja sieltä saa niinku sitten tilattuakin niitä. Että on semmoinen ihan itse kehitelty juttu siellä. Sastamalassa, jos en mä nyt ihan väärin muista. Nyt tähän tuli semmonen. Tää sopii kyllä, tää mausta siihen. Miksei sinappikin koista laita liikaa, mutta hyvä yhdistelmä, joo, ei siinä mitään. Ai mä raskin vielä vähän laittaa kun mä säästelen näitä herkkuja vähän sillä, että mä en ihan mihin vaan laita näitä. Että just tämmösiä ja sitten niin kun jos mä jotain kalaa teen, niin siihen ja muuta. Siis hyvä, no lihapirkat oli hyvää, no kalapuikot oli hyviä, niin tietenkin se kokonaisuuskin on hyvä. Ja tää on kyllä hyvä tää Kaisun sitruunainen, että se teki vielä siihen semmoisen pienen säväyksen. Tuon sinapin kanssa niin välttämättä ei, tai miksei, niin kuin mä sanoin, jos ei liikaa laita. Mutta hyvä vinkki oli taas kerran kommenteissa. Olis noita nyt vielä syönyt ne kaksi lisääkin. Joo, no niin, tietenkin olis syönyt. Mutta tämmönen maisteluvideo tällä kertaa ja kiitos kun jaksoitte katsella ja peukuttakaa jos tykkäätte ja
Kiitos tilaajille ja kiitos kanavan uusille jäsenille ja jakakaa kaverillenne ja tilatkaa kanavani ja liittykää jäseneksi, jos tuntuu siltä. Ja ei taas sitten muuta kuin morjens!